Mä nostan sitä toista kivellä, just. Elikkä Volvo F610 varustettuna tällaisella Skylift NS12-2K kuomistolla, henkilönostokuomistolla on kuvauksessa ja kuvauspäivä on 17.6.2011. Käännäpä vähän. Käännä vähän. No niin. Kyllä myöskin kääntö toimii tässä yksikössä. Suoritettu ainakin toiminnallinen koeajo. Kuten huomaatte, niin täällä on vähän vandalit käyneet tekemässä omaa pientä osuuttaan, että ajoneuvo ei olisi niin myyntiystävällinen, mutta kuitenkin. Nostetaan nuo jalat ylös vielä.